Elikkä onneksi olkoon miten se musta taivaan vuodesta 2007 katkesi sitten. No ulkopuolista näytti, että se vaati pari aika rajoakin lahjaa teille, mutta että sitähän ei lasketa. Pisteet lasketaan onneksi olkoon voitosta. Eka jakso oli kyllä todella surkeeta, niin kuin KPL:llä vähän toinen. Ja sitten se vähän niin kuin parani loppua kohti. Kommentoin nyt Vesku, veli ja omat olot. Kyllä. Joillakin vuosina tässä matkan varrella on sattunut tämmöisiä sarja-alkuja ja oli kyllä aika hurja hermostunutta. Että kyllä laittaisin sen piikkiin tuo eka jakso meidän peli ainakin, että oli heikkoa. Ihan perussuorituksissa niin ei osuttu palloa. Olipa ne sitten kovia lyöntejä tai aika yksinkertaisia näpyjä. Ulkona tuli muutama aika helppo luukkulyönti livahti. Ihan niin kuin näytti, että oliko sijoittumisvirheitä. Edelleen laitan jollain tavalla alkujännityksiä ja hermostuneisuuden piikkiin. Ja ei tuossa toisella jaksollakaan hurraa huutoa, että kyllä se jatkui tuonne aika loppuun asti ennen kuin meidän peli siinä aukesi. Ja se, että mikä sitä edesauttoi, niin kyllähän tässä vieressä olevan kaveri, että pikkasen tauolla tällä puolella. Pikkasen taululla rukattiin lyöntijärjestystä ja annettiin tälle Jussille vastuuta vähän lisää ja siihen nyt sattui tulemaan onneksi. Saatiin sen verran niitä tilanteita ja löi tuon toisen jakson ensimmäisen juoksun, että se oli aika tärkeä meille. Ja sitten tuossa lopussa vähän repsahtikin, että oli hyviä lyöntejäkin, mutta joku saattoi mennä vähän helpomminkin, mutta hyvä näin, että kyllä tuon alun jälkeen kyllä kaksi pistettä, niin se on niin maksimaalinen suoritus meiltä, että enempää ei voi olettaa tuommoisella. Ja se, että olihan tämä silleen eka pelissä kuitenkin aika harvinainen, että täällä on niin hyvä tuo kenttä ja muuta, että tilanteet on molemmilla yli 20 tilannetta. Että ei tässä ole ihan äsken tullut sellaista peliä pelailtua. Siinä mielessä niin oli aika vaiherikas matsi, vaikka ei ehkä tasoltaan noussutkaan. Niin hirmu kovaksi, mutta tärkeät, hienot pisteet joukkueelle. Näin varmasti. Sitten Mikko, luulen, että joukko on alussa hermostunut, meidän joukko ei ollut alussa, kun loppua kohti täällä, kun tämä hermostuneisuus näkyy, että mitä se oli lamaantuminen kuitenkin, ja olisi luullut, että nuorissa pelaajissa näkyy, mutta näkyykin vähän vanhemmissa pelaajissa tällaisia piirteitä. Mutta miten sinä näet tämän hienon ekajakson, tai ainakin tuloksellisesti hienon ekajakson jälkeen tämän alas painollisen loppua kohden? No ei se kyllä enää oikeastaan mitään olisi sanonut hirveästi negatiivista, että tämmöistä tulee välillä ja me pelattiin tuon viimeisen vuoron asti hyvää pesäpalloa, kun on erittäin ylpeä nuorista kavereista, että vettiin eka jaksoa 2021 tilanteet ja toisen jaksoa se oli 1-1 ja toinen palo yritettiin ottaa kakkosena, tuli harha heittää ja sitten toinen juuskaveri pääsi johtoon ja voittivat toisen jakson siinä. Ja, ainoa mikä on harmittaa, niin tuossa kopinnosta tuli jollekin niin superissa, niin olisi ollut kolmas palo ykköset, että vähän nukuttiin siinä, mutta no aamulla tuossa vähän toivon, että kunhan jotain saisi yhden, kahden tai kolmen pisteen mielellään enemmän, tietysti koko yksi tai kaksi, mutta saatiin yksi ja tästä toivon jatkaa lauantaina. Että olen tyytyväinen, niin joukkue niin näyttää, että pystyy pelaamaan parhaimmillaan hyvin ja se riittää mulle, että ei niin nuoret kaverit liigapurissa, että ne tuli hienosti tähän peliin, että voi ihan luottavaisen meni jatkaa eteenpäin. Mikolle voisi sanoa, että tuo nukkuminen oli vielä ilmaisu, että se on täysin unessa siinä kohdassa kyllä mies. Että. Ja sitten Jussi, 1+3 ja todella kun meidän lyönti oli vielä, mikä sieltä painoi sitten, yksi plus kolme lyönti koko pelissä, niin, mutta mikä läpi meni kolmas pesän takaa, niin todella upea, onko lempipaikka kyseessä? No ei ole kyllä lempipaikka, että ihan sen takia päätin lyödä sinne, että välimiehenä oli uusi kaveri
kantilla pelannut takana, niin ajattelin, että siellä saattaa sattua tuota vähän ylipelaamista. Ja nyt tuli hyvä lyönti oikeaan paikkaan ja avitti sillä tavalla tuota meidän toisen jakson voittoon. Ja mukava tietenkin pitkästä aikaa Kouvolassa voittaa. Ja ehkä sitä avitti, että meillä on pari semmoista kaveria joukkueessa, ketkä on tällä kentällä tottunut voittamaan, niin jos siinä oli sitten avain tähän hommaan. Ja ekasta jaksosta vielä sen verran, että siinä ne kaikki pienet virheet, mitä tehtiin ulkona, niin ne näkyy sitten heti juoksujen muodossa, että pieniä kauttiin kolmosella palloa ohi ja heti tuli siitä juoksu ja pienistä virheistä lähti kaveri sisäpeliin rullaamaan. Partanen palo taululla joukkueeseen uskoo, että kun saadaan riittävästi omistumisia, niin sitten ne pienet virheet sulautuu sinne joukkoon ja ne ei niin rajusti näy sitten tuolla taululla. Eipähän tässä kai muuta. Kiitoksia Jussi. Sitten Juho. Vastuuta on tänä vuonna alkanut tulla entistä enemmän. Meillä on sisäpelissä, ulkopelissä sitä ollut aina. Ja hyvinhän tuo tuntuu sujuvan. Miten itse näet tuon sisäpelin ja tietysti ulkopelin siltä asia, kun sä takaa katsot, niin näet asiat paremmin, mitä pojat sillä reagoi yleensäkin, miltä se näytti siellä. No sisäpelillä on ihan mallikasta periaatteessa kummallakin jaksolla, että pystyttiin tekemään tilanteita. Ulkopelissä tuli pari pientä virhettä, että Jussi löi ensin avauspinnan hienolla lyönnillä ja sitten se veti kolmas luukusta läpi. Että pieni meidän oma mukaan siinä periaatteessa. Ja, että hyvin oltiin pelissä mukana niin kuin, ja sitten superissa tuli kaveri, sai pari hyvää lyöntiä ja siitä avasi peli ja sitten rupesi tulla vähän enemmän hyviä lyöntiä. Sen verran vielä kysyn Juho sinulta, että oikeastaan turhan kysyä, mutta onko kenttä tällä hetkellä niin keskikesän kunnossa tullut ainakin sinun poppu nousemaan taivaisiin? Se kovenee ainakin puolella, että se menee vielä korkeammalle kesällä. No se on hyvä asia. Tässä kohtaa suljetaan kamera.